Eli selkeästi niin käytännön toteutuksia. Eli kouluissa uskallettiin rohkeasti kokeilla vanhempien juttuja, eli mitä kaikkea lasten vanhemmilla on kouluihin uutta osaamista tuotavaksi. Eli selkeästi niin kuin vanhempien taustafirmat, taustaorganisaatiot, niin niitä tuotiin mukaan. Muun muassa tuolla Rahulan koulussa testattiin äitienpäiväkeissinä tällaista, että miten saadaan jotain kynsijuttuja tehtyä hemmottelupäivänä ihan yritysten kanssa yhdessä, niin siellä äitienpäivä hemmottelun yhteydessä. Tai sitten tuossa Kalevankankaan koululla kokeiltiin tällaista yrityskummijuttua, eli yrityskummia, vaan kirjastokummijuttua. Eli kirjastokummin ideana on se, että miten vanhemmat opiskelijat voi toimia näiden nuorempien lasten kummina siellä yritys- tai kirjastoasioissa. No, yrityskummit on tietysti sellainen, jota hyvinkin paljon on kokeiltu eri kouluissa ja joita me toivottaisiin tietysti vielä lisääkin, että kannustettaisiin eteläsavolaisia yrityksiä rohkeasti lähtemään kouluihin yrityskummeiksi. Se ei tarkoita rahallisia sponsorointeja, sehän ei ole siinä idea. Tietysti saa kouluihin rahakin antaa, mutta se ei ole välttämättä sitä, että rahaa, vaan viedään kerrotaan kouluissa, että mitä tämä ja tämä XY-yritys tekee. Niin nuoremmillekin lapsille, niin nehän innostuu, että voisiko minusta tulla jonakin päivänä sitten just tälle alalle työntekijää tai yrittäjää. Että tällaisia konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä se työelämä on. Että kun se työelämähän ei välity kirjoista, vaan kyllä se pitää jotenkin käytännön esimerkkien kautta siellä koulussa yrittää tuoda niille lapsille ja nuorille esille. Ja sitten hyviä esimerkkejä on tietysti oppilaitosyrityksistä ja sitten osuuskunta-asioita on tehty myöskin ja tällaisia, että jos käytännön asioita haluaisi, niin tällaisia muun muassa on kokeiltu tämän Kimmoke-hankkeen aikana. Ja toki niitä on ollut aikaisemminkin, ei se ole taas jälleen, ei pelkästään yksi hanke sitä tee, vaan ihmisistä, toteuttajista, tekijöistä se on kiinni, mitä uskalletaan rohkeasti lähteä tekemään. No siis strategianhan pitää hyödyttää sitä kohdetta, eli niitä oppilaita. Sitten sen pitää niitä käyttäjiä, eli niitä opettajia. Sitten sitä johtoa, eli niitä rehtoreita ja sivistystoimia. Sitten strategianhan pitää hyödyttää yhteiskuntaa, sitä alueella olevia yrityksiä. Ja sitten sen pitää myöskin puhutella vanhempia. Että vanhemmat omaksuu täältä, mitä on kirjoitettu yhteistyössä tämän strategiavalmistelleen ryhmän kanssa. Että ne hyväksyy, että ok, ihan hyvä juttu, kun täällä lukee jotain tällä tavalla, että porukalla tehdään asioita. Ja että vanhemmat auttaa, lapset haluaa lähteä kokeilemaan uusia juttuja. Ja opettajat taas rohkeasti rohkaistuvat juttuja kokeilemaan. Mutta sehän täytyy tietysti aina muistaa kaikessa, että tämä on yksi osa koulun isompaa kuvaa. Et koulu tekee niin paljon isoja asioita siellä kentällä, että tämä yrittäjyyskasvatuksen strategia pelkästään, se ei ole se vain ja ainoa. Mutta tällä voi paljon, monessa vaikka koulukiusaamistapauksissakin on, tiedätkö, kokeiltu. Tiedän keissejä, joissa on yrittäjyyspedagogiikan keinoin saatu tai koulukiusaamisasioitakin loppumaan, joka on oikeasti aika kova juttu. Kokeiltu uusia menetelmiä jonkun ryhmädynamiikan aikaansaamiseksi. Ja kyllä me tuossa työryhmässä, kun me tehtiin tätä strategiaa, niin me laitettiin tavoitetilaksi, että kaikki kouluasteet ympäröivän yhteisönsä kanssa ovat ottaneet ainakin palasia selkeästi tästä yrittäjyyskasvatuksen strategiasta. Se ei tarvitse olla, että hirveän isoja juttuja. Se voi olla vaikka vain. Se voi olla vaikka vain yksittäinen päivä vuodesta, vaikka 5.9. yrittäjän päivä, jolloin kaikissa oppilaitoksissa on samanaikaisesti joku juttu meneillään yrittäjyyden edistämisen rintamalla. Se ei tarvitse olla, että aivan valtavia pictureita tehdään ja koko homma rummutetaan, mutta se voi olla yksi
Tai se voi olla joku liikuntapäivä. Tiedätkö, että liikuntapäivässä meillä on alueen näitä seuroja, liikuntajärjestöjä mukana. Erilaisia juttuja saadaan kokeilemaan tämä nuori polvi, että saadaan liikkumaankin. Sekin on tärkeää, että se ei ole pelkkää niin sitä istumista niiden tietokonepelien ääressä, vaan saadaan liikkumaan. Tai sitten siellä järjestetään joku, messut on aika iso juttu järjestää, kuinka saadaan yrityksiä sitoutumaan, mutta pieniä puheenvuoroja vaikka yrityksistä. 5 minuutin briefaus, mitä tämmöinen firma tekee tai mitä minä äitinä tai mitä hän isänä tekee työkseen. Että tällaisia pieniä puheenvuoroja vaikka siellä kouluissa, niin voi olla juttu, joka tuo jollekin lapselle, että hei, mä haluan lähteä kokeilemaan tuota. Tällaisilla pienillä askelilla, step by step. No siis Etelä-Savosta voi todellakin tulla yrittäjyyskasvatuksen edelläkävijä maakunta. Ja oikeastaan mä näkisin, että me tehdään jo nyt niin paljon hyviä juttuja yhdessä, että me ollaan hienoilla harppauksilla Etelä-Savossa menossa eteenpäin. No mitä se käytännössä on, niin mä näkisin, että esimerkiksi me kaikki oppilaitokset yhdessä tosiaan sitoudutaan siihen, että meillä on vuosittain iso hyvännäköinen tapahtuma, jossa meidän joko samanaikaisesti tai erilaisilla videolähetys tai jollakin teknisillä välineillä niin lähetetään joka puolelle oppilaitoksiin asiaa. Tai sitten me kokoonnutaan jonnekin, tehdään jotain hienoa yhdessä. Se yhdessä tekemisen meininki on se juttu Etelä-Savossa.